Hi guys, I'm back! Yeah! Mä en tiedä miksi mä sanoin ton englanniksi, mä olisin ihan hyvin voinut sanoa sen ihan suomeksi. Tässä videossa mä esittelen teille mun kesän ostokset, ja jos sä oot sellainen ihminen, joka ei jaksa kuunnella sellaista alkuhöpötystä bla bla bla, niin mene suoraan tähän kohtaan videoon, niin sieltä löydät mun ostokset. Mutta jos sä oot sellainen ihminen, joka jaksaa kuunnella tyhmää, tylsää höpötystä, niin jatka videon katsomista. Mä tulin just pari päivää sitten lauantaina takas Suomeen. Mä olin siis 3 viikkoa Nepalissa ja siellä oli aika tylsää. Mut mä tein siellä vähän se ostoksia, joten mä näytän tässä videossa Nepalin ostokset. Sekä mä näytän myös mitä mä ostin ennen kuin mä menin Nepaliin ja mitä mä oon ostanut sen jälkeen kun mä oon tullut Nepalista. Eli paljon ostoksia. Senpä takia tää video on 2 osassa. Tää on osa 1 ja osa 2 löytyy mun vlogikanavalta eli Samali-kanavalta. Joten heti tämän videon jälkeen mene kattoo se. Mä en oikein tiedä missä järjestyksessä mä näytän nämä vaatteet, joten mä kelasin näyttää ekan ne vaatteet mitä mä oon ostanut Nepalin matkan jälkeen. Mä olin just pari päivää sitten Ninnin kanssa shoppailemassa ja me mentiin Monkiin. Ja yksi kiva fakta Monkista, tai siis musta, on se, että mä en oo koskaan ostanut mitään Monkista. Siellä on oikeesti tosi kivoja vaatteita, mutta mä en niinku koskaan löydä sieltä mitään. Joten tää oli tosi iso yllätys, että mä löysin sieltä jotain. Ja ensimmäinen vaate on tällainen, tai siis tällaiset housut. Nää on niinku verkkarit, mutta nää on tällaista tosi eri materiaalia ja nää on todella mukavat ja mun mielestä todella kivan näköiset. Nää ei oo niinku perus sellaiset tylsät lenkkarit, siis verkkarit, vaan nää on tällaiset tyylikkäät. Ja mä en edes käytä verkkareita yhtään, mutta nää on niin kivat, että mä oon oikeesti sen jälkeen kun mä oon ostanut nää, niin mä oon käyttänyt joka päivä. Sitten mä ostin 3 paitaa. Ensimmäinen on tällainen punainen paita ja tää on vähän niinku crop paita, eli siis vähän lyhyempi. Sitten mä ostin samanlaisen mustan, koska mun mielestä tää malli on niin kiva. Sitten mä ostin myös tällaisen samanvärisen punaisen topin. Ja tääkin on vähän lyhyemmallinen, eli crop. Ja nämä kaikki 3 paitaa oli alennuksessa. Mun mielestä venas nää teepaidat maksoi 6 € ja tää toppi maksoi 4 €, joten mun mielestä se oli mahtava deal. Seuraavaksi mä näytän mitä mä ostin ennen kuin mä menin Nepaliin. Ja ensimmäinen ostos on GoPro. Mä siis ostin GoPron sitä varten, että mä voin vlogata, ja mä vloggasin Nepalista tosi paljon. Eli jos ette ole nähnyt Nepalin My Day-videoita, niin menkää mun vlogikanavalle, siellä on monta videoa. Ja itse asiassa mä en oo vielä editoinut ja ladannut 2 Nepalin My Day-videoa. Ne tulee vähän myöhemmin sit kun mä jaksan editoida niitä. Mut tää kamera on ollut oikeesti pelastus, koska mä oon aikaisemmin kuvannut kaikki mun My Day-videot tuolla isolla järjestelmäkameralla, joten tällainen pieni kamera oikeesti. Tää on helpottanut mun elämää niin paljon. Sitten ennen kuin mä menin Nepaliin, niin mä menin Stokkaan ostaa tällaisen ison laukun, eli Longchampin. Ja mä oon oikeesti kattonut tätä laukkua tosi kauan. Mun on pitänyt ostaa tää vuosi sitten, koska tällaiset isot laukut on niin käteviä, kun jos menee esim. Kaverille yöksi, niin tonne mahtuu kaikki niinku pyjamat, hammasharja, meikit, kaikki tarpeelliset. Ja just niinku, jos menee pitkälle lennolle, niin tähän mahtuu läppäri, kirja, lehti, kulokkeet, meikki, kaikkea mitä tarvii. Seuraavat ostokset on Sheinsideista ja ne on ilmeisesti vaihtanut niitten sivun nimen. Ja tää on itse asiassa yhteistyövideo niitten kanssa. Mä tilasin sieltä tällaisen vaaleapunaisen takin. Tää on tällaista villakangasmateriaalia kai, en tiedä. Ja tää on tosi ohutta materiaalia, eli siis tää käy tosi hyvin kesälle. Varsinkin nyt kun tuolla on aika kauhea sää, nyt tuolla sataa parhaillaan, joten tää on tosi hyvä tälle kesälle. Mä tilasin myös tällaisen valkoisen mekon ja mun mielestä tää on tosi sulonen, eli tässä on siis tällaisia palloja. Tai siis, en mä nyt oikein tiedä miten selittää, mutta tällaisia juttui. Ja ainoa huono puoli on se, että tää on tosi ohutta materiaalia, eli tänne alle pitää laittaa varmaan joku alushame, jos sellaisia on edes olemassa. Tai joku sellainen juttu, jottei näy läpi. Mä tilasin siis Ninnin kanssa nämä ostokset. Mä tilasin noin 2 juttua ja Ninni tilasi 2 muuta juttua. Mä olisin halunnut tehdä Ninnin kanssa ostosvideon,
mutta se ei oikein onnistunut, sillä Ninni on poissa Helsingistä, se on muualla kesätöissä, joten mä näytän Ninnin ostokset tässä samalla. Ninni tilasi 2 mekkoa ja ensimmäinen mekko on tällainen ihanan punainen mekko. Ja tää selkäosa on niin kiva, kun se on tollainen erikoinen. Ja tää materiaali on tosi hyvää, ei mene helposti rikki, eikä näy läpi. Mä tykkään tästä tosi paljon. Toinen ostos on tällainen musta mekko, ja mä tykkään tästä mekosta tosi paljon, koska tässä on tällaiset erikoiset olkaimet, jotka on ilmeisesti muotia tänä kesänä. Ja tää on mun mielestä tosi kiva rantamekko. Tässä oli siis osa 1 tästä isosta ostosvideosta, ja jos teitä kiinnostaa vielä katsoa, mitä mä oon ostanut Nepalista ja netistä ja HM:stä, niin menkää kattoo osa 2, joka on mun vlogikanavalla. Ja mulla on vielä yksi kysymys teille. Ootteko te tänä kesänä tehnyt paljon ostoksia? Ja mitä te ootte niinku ostanut ja mistä? Ootteko te ollut ulkomailla ostamassa jotain kivoja juttuja vai ootteko te ollut ihan Suomessa ja shoppailu jossain HM:ssä? Jätäkää tonne kommenttiboksiin ja mä luen ne kaikki kommentit läpi ja te voitte lukea teidän toistenne kommentteja. Joten nähdään osa 2. Bye!